Moikka Äitiysliikunta Akatemialta. Me ollaan suomalainen naisten liikuntaan ja hyvinvointiin keskittynyt koulutus- ja valmennustalo. Meidän erikoisosaamista on naisten terveys ja hyvinvointi raskauden aikana, synnytyksen jälkeen ja elämän erilaisissa muutoskohdissa. Me ymmärretään, miten keho muuttuu, miten se toimii ja miten me voidaan liikunnan avulla tukea kehon toimintaa turvallisesti, mutta tehokkaasti. Me tarjotaan koulutuksia ja valmennuksia, jotka perustuu tutkittuun tietoon sekä käytännön kokemukseen. Meiltä saat osaamista, jota voit käyttää omassa harjoittelussasi tai hyödyntää työssäsi äitien hyvinvoinnin parissa. Me ollaan autettu vuosien varrella jo tuhansia naisia voimaan paremmin ja ollaan koulutettu laaja joukko liikunta-alan ammattilaisia ohjaamaan naisia asiantuntevasti ja vastuullisesti. Äitiysliikunta Akatemia on sulle, joka haluat ammattilaisena kehittyä äitiysliikunnan ja naisten terveyden asiantuntijaksi, sekä sulle, joka haluat turvallisia ja tehokkaita treeniohjelmia sun oman hyvinvointisi tueksi.